No niin, ja nyt kun tuo moottori on muuten tuolla valmiina, niin seuraavaksi voitaisiin tämä kytkin uusia tänne. Ja se ei ole vielä aivan valmis se kytkin, mutta se on sillä, että se tunnustaa tosi vammaiselta ja sitten kun kytkin puolta nostat, se on varmaan suurin piirtein, että milli ennen kuin se kytkin ottaa kiinni, niin se ottaa, milli ennen kuin se kytkin poli toppaa ylöspäin, niin se ottaa se kiinni sitten. Tässä on about puolessa välissä, mutta se on niin ylhäällä, että sitä kiinni, että se vähän kielisi, että tuo kytki on niin ihan alkaa olla valmis tässä, että se näillä näppäimillä rupeaa luistamaan sun muuta, niin tehdäänpä nyt tässä kun muutakin nostella värkätään, niin enpä sitä vaihdatteko pois ja tuo kytki. Ja mä olen tämän aika lailla irrotellut, että pitää tuo vaihdatteko pottaa pois, mutta katsotaanpa ensin minkälaisia kytkimiä niin katsotaan vaan minkälaisia kytkisysteemiä tuohon hommasin tuohon tilalle ensinnäkin ja sitten otetaan. Joo, eli tässä on sitten tämmöisiä kytkimiä, mitä meikä sai hommattua, eli tuolla tuonne halpa talviromuun, niin ajattelin, että katsotaanpa, jos tuohon saisi kytkihommaa päivitettyä ihan jollakin käytetyllä osilla. Että nämä on tosiaan kaikki käytettyjä osia tässä näin, niin kuin ehkä näkyy ulkonäöstä, ne on vaan vähän pintarustetta varastoinnista tullut, kun ne vaan maannut varastossa jollakin kauan aikaa, mutta muistaakseni, olikohan tämä on 2-litrasen tuplavannos M50 kaksoismassa vahtipyörä ja tämä on 2,5-litrasen ja näissä on se hyvä puoli, että nämä on kummatkaan ajettu, kaikki osat ajettu äärimmäisen vähän aikalle paikalla, että näissä esimerkiksi tässä ei tullut yhtään pykälää tälle asetelmassa, ei ole tämä kytkilevy kerännyt yhtään tehdä ja tämä kytkilevy on niin yhtään kulunut, tämä on niin täysin alkuperäisessä mitassa ja tässä myöskään ei ole yhtään pykälää, että on niin tosi hyvä kuntoisia osia. Tässäkin niin näkyy vielä sorvaa siellä, että sun muuta, jos ehkä kameran näkyy. Niin näissä on mitään vikkaa ja se kaksoismassa ei sillä lailla ole johonkin performanssikäyttöön, mikä mä oon paras ratkaisu. Tämä käyttää autoa oikein hyvää, että sen puoli kelepaa. Ja vähän normaalisti maksaa 300-400 euroa Pemarilla nämä vahtipyörät, vaan tämä koko setti irtosi mulla kympeillä, että tämä ei ollut kovin kallis. Että laitetaan, kun tuo on tosiaan 400 000 ajettu, niin se ei varmaan se kaksoismassakaan ole oikein hyvässä kunnossa, niin pistää uusi kaksoismassa. Ja mulla on sieltäkin kaksi näitä, koska mulla on tuo toinenkin moottori, mikä vaatisi tuossa uuden kytkimän ja setin ja muuta. Ja sit on ihan kunnolla sulatettu se kytki nyt tällä hetkellä, että se ei pidä ollenkaan. Ja sekin vaatii uuden vauhtipyörän, mutta se, että näissä vaikka tämä on tämä pienempi 228 millinen levy näillä ja vauhtipyörä, niin tähän pystyy pistämään myös 240 millisen levyyn ja asetelman tähän. Lähinnä tämä levy ja asetelma määrää tuon koon, niin sen takia mulla on toinen menee tähän autoon ja toinen menee johonkin tuohon toiseen autoon sitten myöhemmin, sitä juttua tarkemmin, mutta tämmöiset paikalleen ja taas muuten simppeli polton homma, mutta mä en tiedä minkä takia mun mielestä tuplavanoskonnassa kannattaa M52 sai normaalisti olla tämmöistä SAC-kytkintä, eli Self-Adjusting Clutch. Niin mä oon semmoista, että näissä on, niin jotkut tulee pitää asentaa hienolla asennustyökalulla, mutta näissä Pemari ainakin, näissä AC-kytkimissä on ne lukituslevyy tässä, että sä pulttaat tämän paikalleen ja vasta sitten kun on pultattu kiinni, sä otat se lukituslevyn pois tästä näin. Mutta tässähän nyt on semmonen juttu, että tämä on otettu irti autosta, tämä on ollut vähän aikaa tuossa paikallaan, niin tämä on sen jälkeen, käyn tässä mennyt pilalle tämä kytkin, tämä on pakittanut niin äärimmäisen asentoon tämä systeemi, mikä auton säätää. Se on vissiin systeemi, että sillä tuo säätyy automaattisesti, että sillä tuo kytki aina ottaa joka kerta samassa kohdassa, riippumatta siitä, että kuinka kulunut tuo levy. Että se vissiin pidetään kytkimen eliikkää ja sitten myös pitää se polkimen tuntumaan samanlaisena koko elinajan. Se on sen takia tehty tänne systeemi, että vanhemmissa ei jostain, mutta tämä nyt ensimmäiseksi meidän pitää pallauttaa perusasentoa tämä ja tehdä uusi lukituslevy, että mä voidaan asentaa. Ja tämähän on semmoinen hieno työkalu, millä tämäkin tosiaan voisi asentaa paikallaan tuonne autoon ja laittaa sillä perusasentoon, mutta mulla nyt ei satu olemaan, enkä mä tätä hommaa varten raskinut sitä hommata, kun mä en tiedä, että tuolla kun me ollaan ikinä muuten laitettua näitä, niin menenpä tuolle penkkiin ja asetetaan tämä kytkin perusasento ennen kuin ruuvan tähän paikalleen se tuonne autoon. Sitten tosiaan asetetaan sillä, että ei nimenomaan tätä itse kitkapintaa tässä, vaan näistä rungosta niin otetaan kiinni ja pistetään tuohon pulttien päälle tällä ylös tämä näin. Olikohan se tuo kohdalla vai näin. Se. Eli tosiaan tämä, mikä kytkelyä painaa, niin se ei saa ottaa kiinni, vaan nimenomaan tämä runko kiinni. Ja sitten tästä otetaan ja keskeltä painetaan tätä alaspäin.
No ja sitten tosiaan tässä näkyy tämmöiset jouset. Ne on nyt täysin levenneenä, mutta silloin kun tämä uusi on ihan lituissa nämä jouset, meidän pitää nyt kun se vapautuu, niin meidän pitää nämä tästä näin painaa kiinni. No. Otapa nyt mennä siitä. Perkele. Tuo pitäisi justiinsa tuollain noin, lipsahtaa tuosta. Nyt nämä lukittuu tuollain. Elikkä nyt tämä kytki on vihdoinkin siinä perusasennossa. Sitä vaikka vielä vähän alaspäin noin. Ja nyt tämä on täällä ylhäällä ja nämä jouset on lutussa ja pyörät, että nyt on täysin perusasennossa. Ja nyt tähän pitäisi pistää semmonen lukituslyy paikalleen, mitä totta kai mullahan ei oo tässä niin kuin sanoin. Ja se voisi jostakin vanhasta kytkimestä ottaa talteen, mutta tehdään ihan vaan yksinkertaisesti sillä, että mä tää vähän taivuttaa. Niin. No, näistä tuli vähän pitkä. No, joka tapauksessa mä taian nämä vaan tänne pujottaa tai hitsätä vähän kiinni ja sitten kun se tuolla paikallaan, niin mä rälläkällä näkään sen helvettiin, niin saa tämmönen väliaikalle lukitustyökalu, mutta tuli vähän vissiin pitkiä näistä. Joo. Muuten ihan jees idea, mutta näköjään on meikän rautatangot ei ole tarpeeksi kestäviä. Joo, uusiksi meni. Nonni. Poranterillähän se toimii, eli ne on nyt vähän niinku entiset poranterät, vaan oli nyt ihan paskoja lähtiessäänkin on poranterät. Eli se on nyt tosiaan palautettuna perusasentoon. Meillä on tonne hieno lukitustyökalu nyt siinä paikallaan, niin mä voin nyt asentamaan normaalin tappaa ja tässä rälläkällä nuo poranterät poikki sitten kun on sillä paikallaan. Niin sitten on taas käyttövalmis tämä kytkiasetelma. Ei se minkään pilalle mene silloin, kun se kerran paakahtaa loppuun, mutta se tosiaan pitää tällä palauttaa perusasentoon ennen kuin se voi asentaa. Että, niin kuin huomaatte, niin siinä on tuossa nyt pamahtanut ylöspäin nuo systeemit tuossa. Semmoinen systeemi. No niin, ja semmoisia kytkiä, koetaanpa sitten tuo laatikko puottaa nyt pois paikaltaan tuosta. Ihan vähän tämmöstä kyllä nosturia tälle vajalaatikolle. Näin. Oi. Semmonen kytki. Niin, otetaan vaan tämä vanha kytkin tätä irti. Eli
Mä uskon, että mä jätän. Ja aika hyvin näyttää tuo kytkinsuhde on paikalleen, kun mulla on nyt tämmönen vihdoin kytkintyökalu. Ei taaskaan missään tullut mukana tämmöstä, mutta 3D-tulos niin tämmösen kytkintyökalu ja hyvin näytti pelaava, että kerralla sojahti vaihellatteko sisään. Niin joku oli ystävällisesti Tingiversen tehnyt tämmösen 3D-mallin tälle Bemarin kytkintyökalulle, niin minäpä pistän linkit tähän, jos joku muu haluaa vaikka tulostella tämmösen, niin saa tehtyä kytkimiä asennettua. No niin, ja nyt kun täällä ollaan sama värkkäämässä, niin samalla otan tämä vammaisen CDV-ventti, eli Clutch de la Valven tuosta pois, kun se vähän tämmöinen hassun tuntuman tuon kytkimään aina, ite en tykkää vaan. Se nyt yleensä mä sen jätän paikalle, jos ei muuten tarvi autoille kontata, mutta nyt samalla kun tässä värkätään, niin otetaanpa tuokin tuosta välistä helvettiin, eli tuosta vaan avataan tuu ja tähän tulee vähän kytkin nestettä niskaa ja pitää ilmata kytkin samalla, mutta pikku vikooja. Niin. No niin, ja se on nyt sitten välistä pois ja tosiaan menee suoraan paikalle. Tämmönen pikku mötikkä. Mä en itse tiedä, onko täällä mitään mekaniikkaa sisällä, että siellä on vaan se pieni reikä, mikä estää virtausta ja estää tuon kytkimen nopeat liikkeet siellä, että et voit tehdä kytkin pommia sun muuta. Niin missi se on vaan pieni reikä ja sillä selvä. Se on nyt siellä välistä pois ahistamasta ajoa ja jatketaanpa se eteenpäin. Huomasinpä muuten källin jutun tässä, eli en tiedä hoksaatteko tästä, mutta tässä on alumiinikardaani tässä 520, että ihmettelin, että miksi täällä on tämmöisiä prikkoja, mitä ei yleensä ole, mutta joo, vissiin kato, jos ettei tämä pultti uppoo tänne alumiini sisään, että sen takia täällä on prikaataan pultti kummallakin puolella, mutta eikä siinä alumiinikardaani, niin näissä on jossakin E3, jos on alumiinikardaani, mä en ole ihan varma kaikissa, mutta osassa on teräksinen ja osassa on alumiini, mutta tässä näyttää olevan alumiini, että paljon sen keviemmältä tunnu mitä teräksinenkään, mutta jonkun takia ne on laittanut sinne. No niin, ja nyt kun kytkisilinderi auki, eli nestet tullut pihalle, niin tuohon pitää tuo kytki ilmata ja siihen ilmaisruuviin ei oikeasti tarvitsisi koskia, vaan ei muuta kuin
tuohon vaan istumaan autoon ja tää kytkin polvinta vaan reilusti pumppaamaan tosta niin ylös alas tuolla aina noin, niin ihan vaan pohjaa ja ylös ja nopea pumppaa. Ja siinä kauan meni, niin se onkin jo ilmaantunut tuo kytki, että se käy ihan niin helposti, että ei tarvitse muuta taistelua. Mutta sitten tosiaan, nyt vaan vaikutti, niin sehän on tuo kytkin pelaa ihan niin kuin pitääkin. Eli aikaisemmin sillä, että kun tällainen ihan pikkusen tähän kytkimeen hipasi, niin se jo irrotti, että se oli niin tosi vammaisen tuntoinen. Ja sitä jos nopeasti tällainen nosti, niin se saattoi se hetken luistikin ja ei pitänyt. Se oli niin aivan loppu oli tuo kytki. Mutta nyt se on tosiaan, että tuossa apat puolesvälissä, eli olisiko jossakin tuossa kohdassa se tappaa tuo kytki. Eli se just se tuotana muljahtaa sitten, että se pelaa ihan niin kuin se pitääkin tuo kytkin tällä hetkellä. Eli tämä operaatio onnistui, että jatketaanpa sitten eteenpäin. Ja seuraavat hommat taitakin olla sitten ihan ruostehommia ja ne on sen verran iso operaatio, että jatketaanpa niistä sitten seuraavassa jaksossa. Eli tämä olikin sitten tällä erää tässä näin.